I myself will carry you to the gates of Valhalla. Suurin syy suomalaisten korkeaan työttömyyteen on jäykkä työmarkkinasääntely, tolkuton verokiila ja kymmenien erilaisten tulonsiirtohimmeleiden luomat kannustinloukut. Hallituksella meni suurempien reformien kanssa sisukaulaa, joten se loi työnhaun kannustimeksi aktiivimallin, joka hyvästä tarkoituksesta huolimatta ei vastaa yhteenkään suomalaisten työmarkkinaongelmien juurisyistä, edes välttävästi. Aktiivimallia on aivan aiheellisesti kritisoitu, mutta harmillisesti sekin keskustelu aiheesta on ollut lähinnä hiekkalaatikolta tuttua lapsellista homoottelua. Mä en oikein ymmärrä, miksi valtion holhousta joka käänteessä vaativa vasemmisto valittaa nyt, kun valtio sitten tosissaan holhoaa ja joidenkin kohdalla vieläpä erittäin hyvin tuloksi. Aktiivimalli tietysti kääntää kannustiruuvia työttömän peukalossa aivan samalla tavalla kuin vaikkapa ansiosidonnaisen lyhentäminenkin. Joten toimiva kannustinvaikutus tukien leikkaamisella siis kiistatta on olemassa. Mutta se byrokratia ja kaiken ylimääräisen turha säätäminen, mihin sitä taas tarvitaan? Esimerkiksi sinne TE-toimiston höpönlöpökurssit, joista ei nytkään ole kellekään mitään hyötyä. Mikä järki niissäkin on? Jos joku ei nykyisillä työmarkkinoilla työllisty ahkerasta hakemisesta huolimatta, niin joku TE-toimiston tukityöllistämä hömppäkonsultti ei takuulla pysty siihen asiaan vaikuttamaan. Mä ihmettelin myös, miksi hallitus on edes tekemässä uudistusta, jota on suitsutettu vain kustannusneutraaliksi. Kun hieman fiksummalla tavalla toteutettuna olisi voitu saada ihan kustannussäästöjäkin aikaiseksi. Himmelin kylkeen liimattu kansalaisten kyttäysmekanismi tietysti vaan kasvattaa hallintokoneiston kokoa ja esimerkiksi Kela on palkannut 100 uutta työntekijää aktiivimallin takia. Eikö tämä siis tarkoita sitä, että työttömyyskorvauksista säästetty raha ja kasvaneen työllisyyden tuottama verotulo vaan siirretään jälleen rasvaamaan uutta turhaa ratasta byrokratiakoneistossa? Siis ratasta, josta on lähes mahdotonta päästä jatkossa eroon. Aktiivimallia vastustava kansalaisaloite keräs vaaditut nimet kasaan ennätysvauhtia. Ja projektin myötä tämän aloitteen laatija, helsinkiläinen pitkäaikaistyötön Martin Erik Rasin, nousi julkisuuteen. Hän kertoo asiaa käsitellessä haastattelussa, ettei hänen kannata ottaa töitä vastaan alle 2600 euron kuukausipalkalla ja siitäkö se riemu sitten syntyikin. Vaikka Rasinen asenne ei tee hänen sanomisistaan sinällään epätosia, niin toisaalta mä ymmärrän kyllä myös tästä lausunnosta nousseen tuohtumuksen. Ensinnäkin, Rasin tuntuu unohtavan, että työnteko on panostus korkeampaan elintasoon tulevaisuutta ajatellen. Se kannattaisi erityisesti pitkäaikaistyöttömän piettää kirkkana mielessä. Toisekseen, suurin osa meistä suomalaisista on tehnyt, tai tekee nytkin, töitä alle tällä 2600 euron kuukausipalkalla. Ei ole mun mielestä kohtuutonta ottaa hieman nokkiinsa siitä, että ulkomailta tänne muuttanut 10 vuotta työttömyyskorvauksilla elänyt henkilö asettaa tällaisia ehtoja osallistumiselleen tämän yhteiskunnan rakentamiseen. Mutta vaikka Rasinen asenteessa on roppakaupalla korjaamisen varaa, niin hänen tarinansa silti paljastaa ne valtavat kannustinloukut, joita tämä meidän monimutkaisen sosiaaliturvajärjestelmän on lyhytnäköisen leikkaa ja liimaan naminami höttöpolitiikan myötä piilotettu. Esimerkiksi Rasinen itse asuu suomalaisen sosiaalitukijärjestelmän avulla maan kalleimpiin kuuluvassa Helsingin Kruunuhan kaupunginosassa ja käteen jää silti vielä aivan mukavaa elämään riittävä määrä euroja. Ja miksipä ei, kun suomalaisessa vero- ja tukijärjestelmässä palkansaajalle alkaa bruttotulojen lisäyksestä jäämään jotain käteen vasta noin 2000 euron kuukausitienesteen kohdalla. Siihen asti tukijärjestelmä passivoittaa, kun esimerkiksi 1200 euroa kuussa tienaavan ja 2000 euroa kuussa tienaavan ero nettotuloissa on vain reilun 100 euroa. Moni varmasti ajattelee, ja mun mielestä ihan perustellusti, että kannattaako myyä 160 tuntia kuukaudesta aikaa vaan 100 euron takia. Meidän tukijärjestelmässä on selkeästi rutkasti korjaamisen varaa. Ei vähiten työnteon kannustimia leikkaavan tukiviidakon takia, mutta myös siksi, että eritoten määräaikainen työsuhde on riski, jonka ottaminen saattaa sotkea työttömän byrokratian seitteihin ja entistä syvemmälle taloudellisiin vaikeuksiin. Miettikääpä, Suomessa työttömälle melkeinpä pahin toimeentuloa uhkaava riski on työllistyminen. Eihän tällaista järjestelmää olisi koskaan pitänyt luuakaan.
Jos ei hallitus ole kyennyt seisoon alkuperäisten tavoitteidensa takana, niin eipä ole kyllä oppositiokaan paljon väläytellyt. Nykyiselle oppositiolle tyypillisesti aktiivimallista alkoi kauhea show, somevyörytys ja oikein mielenosoitukset senaatin torilla, mutta realistisia vaihtoehtoja työllisyyden parantamiseksi ei tahtonut muun vahtomisen seasta kuulua. Samaa vanhaa liturgiaa työttömiä kyykyttävästä porvarista ja työmarkkinajärjestöjen konsensusautuudesta kuunneltiin ainakin vuoden päivät. Mutta nytpä on turvat oikein ilahduttavasti tukkiutunut, kun työllisyysaste on huimassa kasvussa ja työttömyysaste jyrkässä laskussa. Hupasena yksityiskohtana mainittakoon SDP:n puheenjohtajan Antti Rinteen viime eduskuntavaalien alla esittämät lääkkeet työttömyysongelmaan. Rinne ei ehdottanut sen enempää eikä vähempää kuin antiikkisesta työmarkkinaepistolasta tuttua viennin pohjan laajentamista sekä sosialistisesta utopiasta tuttua työttömien pakkotyöllistämistä sosiaali- ja terveyshuoltoon. Rinteellä ei tullut pieneen mieleenkään, että mitähän mahtaa tapahtua nykyisille kuntien sote-työntekijöille, kun markkina saturoidaan valtion minimipalkkaamilla pakkotyöläisillä. On aika hurjaa, että suomalaisen puolueen johdossa voi olla näin pihalla kansantalouden ja työmarkkinoiden toiminnasta. No, jos aktiivimallissa jotain hyvää on, niin ainakin se, että se on yhdistänyt poliittisen vasemmiston vaatin byrokratian karsimista. Vaan kumpa se innostus kantaisi muillekin julkisen sektorin osa-alueelle. Koitapa tehdä joku muu byrokratia ja julkisia menoja karsiva ehdotus, niin eikö vasemmalta ala heti parku kylmäävästä ja kovasta leikkauspolitiikasta? Vasemmiston huoli byrokratiasta on ikävä kyllä hyvin valikoivaa ja mun mielestä erittäin tekopyhää. On myös tärkeää ymmärtää, että puutteistaan huolimatta aktiivimalli ei ole mikään hallituksen salajuoni työttömien nöyryyttämiseksi, kuten erityisesti oppositiosta on annettu ymmärtää. Alun perin hallituksen piti toteuttaa työmarkkinoiden uudistamista hallituslähtöisesti, mutta jostain syystä pääministeri Sipilä kuitenkin antoi pienen väännön jälkeen AY-liikkeelle periksi ja sorvasi tilalle kilpailukykysopimuksen. Sen myötä voitiin teeskennellä, että kolmikanta on kaatunut samalla, kun vastuu työmarkkinauudistuksista annettiin kiertoteitse takaisin työmarkkinajärjestöille. Tämä kepulointi on yksi tämän hallituskauden isoimpia pettymyksiä, vaikka hallituspuolueet onkin innossaan ottanut kunnia talouden kääntymisestä nousu-uralle. Mä muistuttaisin kaikille, että hallituksen omissakin projektioissa valtion velkaantuminen loppuu vasta vuonna 2021, joten korjausliikkeet ei ole ollut alkuunkaan riittäviä. No, oli miten oli. Aktiivimalli siis ei ole hallituksen salajuoni, vaan nimenomaan vasemmistolaisten suojeleman työmarkkinajärjestelmän tekemä ehdotus, jonka isä on Vasemmistoliiton entinen puoluesihteeri ja STTK:n pääekonomisti Ralf Sund. Työmarkkinajärjestöt sitoutuivat aivan itse aktiivimallin sisältävään kikysopimukseen ja saivat keskenään laatia ehdotuksen aktiivimallista hallituksen hyväksyttäväksi. No, ammattiliitoista yritettiin kyllä jälkikäteen luoda sellaista illuusiota, että hallitus olisi pettänyt jonkun kilpailukykysopimukseen liittyvän klausuulin. Todellisuudessa tässä diilissä oli kyse siitä, että joko toteutetaan hallituksen esittämät leikkaukset tai sitten se kiky. Ammattiliitot valitsi kikyn ja nyt aivan toisista leikkauksista puhuttaessa ne väittää, että hallitus olisi lupautunut pidättäytymään kaikista leikkauksista koko hallituskauden loppuun asti. On sanomattakin selvää, ettei mikään hallitus vetäisi itselleen tuollaista narua kaulaan, mutta ammattiliittojen johto mieluummin valehtelee kaikille päin naamaa oman rahoituksensa takaamiseksi, kun ajattelee kaikkien suomalaisten etua. Siinä nyt ei tietenkään mitään uutta. Kaikista huolimatta, aktiivimalli on yksinkertaisesti turha, koska se ei puutu millään tavalla suomalaisia riivaavan työttömyyden juurisyihin, eli tiukan työmarkkinasääntelyn ja korkean verotuksen aiheuttamaan avoimien työpaikkojen puutteeseen. Aktiivimallin huonouden inspiroimana joukko kansalaisaktiiveja valmisteli esityksen reformista, joka tekisi koko aktiivimallista kuolleen kirjaimen ja toisi työmarkkinoille todennäköisesti kymmeniä tuhansia, ellei jopa satoja tuhansia uusia työpaikkoja. Päivän byrokraatin palkintoraadin antibyrokratiaosasto perusti työelämäkomitean, jonka työmarkkinatyöryhmä 5-vuotismietinnössään esittää seuraavaa. Perusturvaa varten lanseerattaisiin byrokratiaa keventävää perustilimalli,
Työehtosopimusten yleissitovuus poistettaisiin ja työsopimuslakiin kirjatut velvoitteet irtisanomisperusteista purettaisiin. On tietysti ihan ymmärrettävää, että tämä nostaa monelta karvat pystyyn ja herättää pelkoa siitä, että työnantajille annettaisiin työkalut kyykyttää työntekijöitä. Ja joissain tapauksissa tämä pelko voi tietysti olla aiheellinenkin, mutta tosiasia kuitenkin on, että työnantajat tarvitsee työntekijöitä, eikä työntekijöiden psykoottinen runnominen ole työnantajankaan etu. Avoimemmilla työmarkkinoilla myös työntekijöillä olisi mahdollisuus kilpailuttaa työnantajansa, kun avoimia työpaikkoja olisi enemmän tarjolla. Kattavammat perustelut nämä voit lukea tästä kansalaisaloitteen perusteluosan tekstistä. Vaikka työllisyys ja kansantalous on kasvussa, ei tulevaisuutta varten tarvittavia reformeja ole vieläkään Suomessa tehty. Seuraava talousnotkahus ottaa todennäköisesti ensi vuosikymmenellä, ja sen koittaessa suomalaisten työmarkkinoiden täytyy olla mahdollisimman joustavat, jotta meillä olisi mitään mahdollisuutta selvitä taantuman, heikon huoltosuhteen ja globaalin talouskilpailun puristuksessa. Oppositio voi haukkua ja hallitus suitsuttaa. Uutta aktiivimallia niin paljon kuin haluavat, mutta molemmat niistä on loppujen lopuksi väärässä. Hyvin traagisia seurauksia, jotka ikävä kyllä nähdään lähitulevaisuudessa, jos merkittäviä muutoksia ei tehdä nyt. Vaihtoehtoisesti te voitte kuvitella Suomen, jossa olisi reilusti enemmän työpaikkoja ja paljon vähemmän työttömyyttä sekä sen mukanaan tuomia sosiaalisia ongelmia. Suomen, jossa ihmiset olisi vapaampia, vauraampia ja onnellisempia. Työelämä olisi joustavampaa ja antaisi työnantajalle enemmän vapautta sovittaa yrityksensä kulurakennetta vallittavan työmarkkinatilanteeseen. Samalla työntekijälle taattaisi paremmat mahdollisuudet sovittaa työelämä vaikkapa perheen perustamisen tai muun vapaa-ajan aktiviteettien kanssa yhteen. Kaikilla suomalaisilla ja täällä asuvilla olisi paremmat mahdollisuudet nostaa elintasoon omalla työllään. Samalla kun myös heikompi osaisista olisi mahdollisuus pitää entistä parempaa huolta. Tuo visio ei ikävä kyllä toteudu ennen kuin Suomessa toteutetaan merkittäviä työelämään ja verotukseen liittyviä uudistuksia. Ja vaikka aktiivimallia mullistavana uutuutena markkinointiinkin, niin on se vaan huono vaihtoehto sille, mitä pitäisi olla olemassa. Hallituksella olisi vielä pieni hetki aikaa viedä läpi niitä tarvittavia uudistuksia, joista hallituskauden alussa annettiin toivoa. Vasemmistopuolueet on ikävä kyllä todistanut, että heillä ei ole halua muuhun kuin menneisyyden poteroihin jämähtämiseen. Jos tarkoitus todella on antaa nuoremmille sukupolville mahdollisuus merkityksellisiin työuriin, pitää hyvinvointipalveluista kiinni ja pelastaa kansantalous, eikä vaan valmistautua seuraaviin vaaleihin, niin mä suosittelen laittaa tämän projektin kanssa töpinäksi välittömästi.